Helvetti voi olla sen takia, että iltapäivälehtien lööpintekijöillä on jotain pelättävää. Koska siellä puhutaan kumminkin ihmisarvosta, joka voidaan tuhota. Totta. Ja mä ajattelen, että kun puhutaan arvoista, niin ihmisarvo on ehkä tärkein arvo, mitä on olemassa. Miksi sä ajattelet niin? Koska ihminen on ainutkertainen ja edes identtisillä kaksosilla ei ole samanlaista sormenjälkeä. Ja ihminen on jollain tavalla korvaamaton. Ja silti me tiedetään, että me ollaan työelämässä korvaamattavissa. Milloin tiedätkö, tahansa. Tiedätkö, mikä minusta olisi kiinnostava? Minusta on kiinnostavaa tavallaan se, että kun mä rupean miettimään arvoja, niin mun tulee arvoista aina ensimmäisenä mieleen, se niin kuin sellaisia firmojen sanoja. Joo. Ja ne tuntuu tosi kummalliselta. Ne tuntuu jotenkin semmoiselta, että kaikkien firmojen niin kuin arvo on, että me ollaan luotettavia tai me ollaan sitä ja tätä ja nynynnyö ja näin. Se ei tarkoita niin kuin mitään, eikö niin? Mutta sitten musta on jännittävää, että sä ajattelet noin, että sulla tulee mieleen, että tärkein arvo on ihmisarvo. Sä ajattelet arvon ihan eri tavalla kuin mä ajattelin. Joo, ja toinen arvo, minkä mä voin heti hakea tähän, on tasa-arvo. Koska jos ottaa tämän arvosanan käyttöön näistä, niin siitä löytyy ne jutut. Mutta sitten jos hakee arvolle niin kuin sisältöjä, niin totta kai luottamus ja tämän tyyppiset on äärimmäisen tärkeitä. Ja totta kai firmat haluaa pelata niillä. Mutta mä luulen, että se on jotenkin läpäisevästi mennyt myös ihmisiin, koska ensitreffit alttarilla näitä pohjia, kun katsoin, niin sillä nousi tosi tärkeisen roolin luottamus, rehellisyys, tämän tyyppiset jutut. Ihmisiä joo, niin kuin arvojen sisältöjä. Joo, ihmisiä oli kolhastu. Tavallaan siellä monet tämmöiset saattaa nousta sitten tärkeänä esiin. Tiedätkö, mitä mä ajattelen, että arvot on? No. Mä ajattelen, että ne on tekoja. Erittäin hyvä, koska mä itse dikkailen kirkon ulkomaanapua todella paljon. Niillä on hieno viesti, tekoja. Joo. Mä tykkään tosi paljon siitä. Mä oon kyllästynyt siihen, että puhutaan. Joo. Mä yritän itse kirkkoherran nyt aloittaa sen, että ruvetaan tekemään. Niin, tehdään asioita. Joo. Ja se itse asiassa kertoo meistä niin kuin paljon enemmän kuin tavallaan se, että me väitetään, että me ollaan luotettavia. Vaan se jotenkin se, niin kuin tavallaan, että me tehdään asioita. Joo. Niin itse asiassa voi tehdä niin kuin todeksi sen, että ollaanko me luotettavia vai eikö me olla niin kuin luotettavia. Ja silloin jotenkin siitä syntyy arvo. Kyllä. Voiko sun mielestä jonkun yrityksen arvo olla ihmisarvo? Ehkä inhimillisyys. Niin. Onko se sama asia? Ei. Ei munkaan mielestä. Mutta se on sitä, millä kautta lähestytään. Jos sanotaan, että ihmisarvo on yksi arvoista, niin herättää sen kysymyksen, että mistä siihen sanan on tultu. Onko ollut niin, että siellä on ollut jotain feilua? Nythän me tavallaan haetaan nykyään laatulupauksia. Niin haetaankin. Tai niin. Asiakaslupauksia. Asiakaslupauksia. Meidän asiakaslupaus Paavalin seurakunnalla on tervetuloa. Ja mun mielestä tervetuloa on sana, jossa ihmisarvo näkyy. Mä ajattelin, että kuka ikinä tulee ovesta, on mulle Kristus. Sitten sä ajattelet, että se on tervetullut. Kyllä. Toiset Kristukset on työläämpiä kuin toiset, mutta silti. Tasa-arvo mun mielestä tuntuu jotenkin semmoiselta, niin kuin, se tuntuu jotenkin niin kuin helpommalta. Se on jotenkin erilainen käsite. Tasa-arvolle on helpompi antaa mun mielestä niin kuin, tiedäksä, niin kuin sillä tavalla sisältö. Joo. Niin kuin, jos me puhutaan niin kuin vaikka firmojenkin näkökulmasta, miksei tietysti ihmistenkin näkökulmasta. Sillä on niin kuin helpompi antaa jotenkin niin kuin sisältö kuin sitten jotenkin niin kuin ihmisarvo, joka tietenkin on jakamaton, joka on tavallaan pitäisi olla itsestäänselvä. Jotenkin niin kuin tasa-arvo on jotenkin niin kuin helpompi esineellistä tai jotenkin niin kuin käsitteistää kuin, niin kuin ihmisarvo ehkä on. Ja mä ajattelin, että ihmisarvo liittyy valtavasti yksilön vapauteen. Niin liittyykin. Ja se on niin kuin yhteisön asia. Voiko sinusta yrityksellä olla arvoja? Voi. Muuten mä en näe mitään järkeä siinä, että 90-luvun alussa joku syppiin meni toi Ruokasen Tapani, joka arvostettu teologi ja kotimaan päätoimittaja lähtee sitten rahan palvelukseen. Minkä takia? Ehkä sen takia, että rahallakin on arvonsa. Meillä ei ole elunkanoissa arvoja. Mä oon mietitty sitä joskus, pitäisikö olla. Mutta meillä ei ole tavallaan määritelty yrityksen arvoja. Mut sen sijaan me on määritelty, paitsi että me on määritelty niin kuin meidän tekemisen tapa. Okay. Mun tuli tosta mieleen, tosta, kun sanoit, että tekemisen tapa. Niin mä oon määritelty meidän tekemisen tapa, joka on se, että asialliset hommat hoidetaan, muuten ollaan niin kuin elunkana. Se on niin kuin mä luulen, että jos me kysyttäisiin täältä ihmisiltä, niin ihmiset niin kuin ymmärtäisivät, mitä se tarkoittaa. Et me ollaan tosi niin kuin tinkimättömiä siinä meidän, tekemisessä ja samaan aikaan siihen liittyy joku semmoinen niin kuin tosi mutkaton, joku semmoinen välitön, joku semmoinen tosi tiedäksä niin kuin tavallaan suoraviivainen tapa kohdata niin kuin toisiamme täällä ja ehkä myöskin meidän asiakkaita. Mutta sitten meillä on myöskin niin kuin iso missio. Et mehän ollaan niin kuin todettu, että me halutaan tehdä maailmasta ymmärrettävämpi ja sitä kautta niin kuin parempikin, eikö niin? Mikä vaatii
menemistä ihmisten maailmaan ja kuuntelemaan kyllä, heidän sanojaan, kyllä, puhumalla heidän kieltään. Kyllä. Tämä on kirkon ongelma. Kyllä. Meidän pitäisi kuunnella nimenomaan sitä viestiä, sitä tapaa sanottaa asioita. Te ette ole päätynyt arvoihin, mutta silti te kannatte arvomaailmaa. Niin, siis mä luulen ihan oikeasti, että me kannatellaan isoa arvomaailmaa. Mä luulen, että meillä on oikeasti olemassa niin kuin joku niin kuin iso ajatus siitä, että minkälainen on se niin kuin tekemisen tapa ja se niin kuin, minkälainen, niin kuin, miten olla niin kuin yritys yritysten joukossa. Ja mä luulen, että meillä on niin kuin iso kyllä niin kuin arvolataus tässä toiminnassa, mutta me ei ole niin kuin sanotettu niitä yksittäiseksi sanoiksi, mitä niin kuin monilla firmoilla on nyt, niillä on tietysti, että meillä ollaan nyt niin kuin sitten, tietysti, luotettavia tai ahkeria tai jotakin. Meillä ei ole niitä sanoja. Musta tuntuu, että me ei tarvita niitä. Te voitte olla oikeassa. Ja sen takia mä luulen, että arvot on niin kuin tekoja. Joo. Se on niin kuin tavallaan tekemistä. No sehän teidän viesti on tuossa, että aselliset hommat hoidetaan. Niin. Oletteko tämä selähtöisiä? Asialliset hommat hoidetaan. Mä luulen, että tämä ainakin toivoisin, että se mitä me ollaan, että me oltaisiin niin kuin tosi näkemyksellisiä. Hmm. Ja se tarvitsee tietenkin silloin sen, niin kuin sen asian sinne, eikö niin? Hmm. Mutta et ennen kaikkea me oltaisiin ehkä niin kuin tavallaan sellainen porukka, jolla on niin kuin näkemys asioihin. Sitä mä toivoisin, että me oltaisiin. Joo. Tiedätkö, mikä on näkemystä? No. Silloin kun vihittiin papiksi, niin samassa porukassa oli vanha merikapteeni ja turvallisuuspäällikkö Puurelta. Joo. Ja vanha merikarhu, hänellä on vaikka kuinka paljon toimituksia, koska hän on sen luonteinen. Hän kertoi tarinan matkustajasta ja luotsista Turun saaristossa. Ja matkustaja kysyi luotsilta, että mistä sä tiedät kaikki nämä karikot? Hmm. Ja luotsi sanoi, että ei hän tiedä, missä ne karit on, mutta hän tietää, missä väylä kulkee. Mm. Ja mä ajattelin, että tämä on se. Meillä ei tarvitse olla päämäärää, ei, korkeintaan Turku. Niin, korkeintaan. Niin. Mutta se, että meillä on väylä, mitä pitkin joo, mennään. Kyllä. Ja se vaatii näkemystä. Niin vaatii. Ja se väylän näkeminen tapahtuu sitä kautta, että mun kokemus on se, että kuunnellaan keskijohtoa. Mm. Sitä porukkaa, joka on joka suuntaan kuulolla. Mm. Mä ajattelin, että johtamisessa ylipäätään tärkein on se porukka. Niin. Se on varmaan ylipäätään mun mielestä kuunteleminen on arvo. Mm. Se on. Mitä sä ajattelet luottamuksesta? Politiikka on, rakentuu luottamukselle. Mm. Rahan maailma rakentuu luottamukselle. Niin, koska kirkossa pointti on se, että ne, jotka petti luottamuksen, niin niille on anteeksianto. Mm. Mm. Luottamus on niin kuin tosi vaikea asia sen takia, että jotenkin se niin kuin ensimmäinen ajatus, mikä siitä syntyy, on jotenkin se, että sitä pitäisi jotenkin rakentaa tai se pitäisi jotenkin ansaita. Mm-hmm. Ja se on niin kuin jotenkin erilainen logiikka silloin niin kuin politiikassa tai bisneksessä kuin kirkossa, koska kirkossahan se lähtee kai siitä, että sun ei tarvitse niin kuin ansaita sitä, kun sulla niin kuin tavallaan on se. Mm-hmm. No, sitten se kysymys kuuluu, että miten sä voit sen niin kuin kirkossa sit hävittää? Miten se niin kuin häviää siellä? Vai voiko se hävitä? Jumalalla oli tapana tehdä liittoja uudestaan ja uudestaan ihmisten kanssa, vaikka ne ryssihommat. Mm. Ja siitä on vanhat kertomukset ja sitten vähän tuoreemmat sinne Jeesuksen kohdalla. Ajatuksena, että halutaan aina uudestaan rakentaa siltä. Mm. Aina uudestaan tehdään tämä homma, vaikka tiedetään, että noin ryssii tämän homma. Niin voiko olla niin, että luottamus meneekin näin päin? Niin. Kun mä mietin rakkautta, niin rakastanko mä ensin? Vai tuunko mä rakastetuksi? Hmm. Mä oon aika vakuuttunut, että mä tuun ensin rakastetuksi. Eli siinä mielessä kana on ennen kuin mun. Niin, kana on ennen kuin mun. Joka tarkoittaa siis sitä, että sun luotetaan niin kuin tavallaan, niin kuin se on niin kuin ikään kuin se, niin kuin se lähtökohta, se, niin kuin se asiantila tai se olemassa oleva niin kuin asiantila, joka sit voi niin kuin tavallaan pettää tai ei voi pettää, mutta sitten se niin kuin syntyy ikään kuin aina uudestaan. Joo. Eikä? Mä luulen, ehkä se on niin. Kun sä ajattelet, että sä vedät tätä firmaa, niin sä synnytät luottamusta niin. Ja sä odotat luottamusta. Niin, totta. Se on kahden suuntaista. Ja... Mutta se on tosi väkevä kokemus. Se on niinku tosi väkevä kokemus, jos sanot, että joku on niinku pettänyt sun luottamuksen. Joo. Koska sehän on niinku tavallaan sit se on se sillan romahtaminen. Näin on. Niin täytyyhän sulla olla niinku tosi paljon jotenkin ajatus siitä, että ei se mitään, tehdään uusi silta. Joo. Mä ajattelen itse, että mun on pakko antaa uusi mahdollisuus. Jos mä yhtään luen Raamattua. Aina. Kokea. Aika pitkä. Ja monta kertaa. En mikään Jeesus ole, mutta ajatus on jotenkin se, että ihmisillä pitäisi olla uusi aloittamisen mahdollisuus. Mieti ihmisiä, jotka on koukussa johonkin. Mihin ikinä on koukussa. Mä oon sitä mieltä, että kaikki on ansainnut mahdollisuuden, niin kuin toisen mahdollisuuden. Joo. Mutta tavallaan ehkä toinen ei viittaakaan ikään kuin siihen niin kuin kakkosvaihtoehtoon, niin. Vaan ehkä se viittaa niin kuin
aina siihen toiseen, sen edellisen menetetyn mahdollisuuden jälkeen tulevaan mahdollisuuteen. Joo. Tietysti saat sen ajatuksestakin, että toinen mahdollisuus, joo, joka ei ole numerinen määrä, se ei ole tavallaan niin kuin se, että mahdollisuus numero yksi, sitten saat mahdollisuuden numero kaksi, vaan sä saat niin kuin tavallaan mahdollisuuden aina sen menetetyn mahdollisuuden jälkeen. Joo, eli siinä ei ole ehtoja. Niin, joo. Tätä mä tarkoitan. Ja ehkä semmoinen suuri lause voisi olla, että armossa ei ole mutta sanaa. Hmm. Sen takia armo ei ehkä pelaakaan ihmisten välillä, vaan Jumalan ja ihmisen välillä. Se teksti, mikä me luetaan häissä, rakkaus on kärsivällinen, pitkämielinen, siihen voi laittaa oman nimensä ja tajuta, että ei tämä päde, eikä myöskään sen toisen. Mm. Ja silti jotain armosta liikkuu meidän välillä, kun me ymmärretään tätä. Mietitään, että kun menettää luottamuksen vaikkapa parisuhteessa, miten sitä korjataan? Aika voi korjata, mutta joskus sitä ei korjaa mikään. Luottamus ei ole ehkä se lopullisen arvo, mitä mä haluan. Mä voisin kallistua sun suuntaan, että se armo, ehkä se on se. Armo. Niin, ehkä armo on silti suurempi kuin rakkaus. Niin. Mutta kun palataan vielä noihin näkemyksiin ja väyliin, niin mä itse ajattelen, että kirkon väylä, seurakunnan väylä, on se, että meillä on lopulta vain kaksi tehtävää. Meidän tehtävä on lohduttaa ja rohkaista. Ja meillä on kaksi tapaa siihen. Miksei ne ole teidän arvoja sitten? Hyvä kysymys. Lohtu ja rohkaisu. Lohdutus ja rohkaisu. Voisiko niin tavallaan, rohkeus on arvo, lohdutuskin voisi olla ihan hyvin arvo. Voisi olla. Voisi olla. Koska mä ajattelin, että niiden käyttämiseen on kaksi tapaa, rakkaus ja armo. Sitten kun se kuorotetaan huumorilla, niin sitten siinä on viestintä mukana. Mä muuten itse asiassa ajattelin, että jos meillä olisi joku arvo täällä, joku Ellun kanoissa, jos mun pitäisi niin nimetä yksi, niin mä sanoisin tosi nopeasti, että rohkeus. Hyvä. Se on hyvä. Mä itse ajattelen omaa tehtäväni kirkkoherrana, johtajana meidän yksikössä, että mun tehtävänä on johtaa innostusta. Innostamisen johtaminen ja sen katsominen, että porukka jaksaa. Eli tavallaan ajatus paimenesta, joka joskus on lauman edellä, kun mennään maastoon, josta oikein tiedä, mitä siellä on, joskus se on siellä perässä, katsomista kaikki pääsee, mutta suurimmaksi osaksi ollaan siellä joukon keskellä. Eli tämä arvot tulee arkipäivässä näkymiin. Ja mä ajattelin, että strateginen johtaminen on ennen kaikkea sitä, että se tulee jokapäiväisessä ratkaisuissa todeksi. Sitä se on. Ja sen takia meidän pitää kuunnella ihmisiä. Tämä päätyy taas jälleen kerran niin kuin tavallaan sit siihen, että arvot on tekoja. Kyllä. Kyllä. Se on niin kuin tekemistä. Joo. Se ei ole niin kuin puhumista, eikä se ole niin kuin tavallaan paperille kirjoittamista, vaan se on itse asiassa tekemistä. Se on jollekin sellaisten asioiden tekemistä todeksi, jotka, niin kuin, jotka on niin kuin itselle tai sille yhteisölle tärkeitä ja jotka niin kuin tekee todeksi sen, mitä me niin kuin itsessään ollaan. Joo. Sen takia se voi, sen takia niitä on niin kuin hankala myöskin niin kuin helposti päälle liimata. Tiedätkö, että sulla on yrityksen strategiaprosessi, jossa näin vielä niin kuin meidän arvot, me keksitään, että me ollaan tällaisia. Mm. Että se voi niin kuin tavallaan muuttua sellaiseksi, jos sä et niin kuin oikeasti ole sitä. Se on totta. Se on totta. Olisi olemassa tämmöinen speech act theory, eli sanat, puhe on tekoa samalla. Mä mietin, että meidän ympäristössä niitä sanoja on muutamia. Yksilön on tahdon. Mutta sitten kun mä luen sen tahdon, mitä se tarkoittaa, niin sanoiksi, niin se on lopulta yksinkertaisia sanoja. Ne on sanoja, joita me opetellaan, kun mennään ulkomaille. No hei, kiitos. Anteeksi. Kippis. Eli niin kuin kollegani Esterfit alttarilla sarjasta sanoi, Mikael Saarinen, että syökää, juokaa ja aikaa, vielä on aikaa.